Tämä tähän herraille asento on nimittäin sillä, että ei teistä paljon saada mitään. Se animaali. Sydän sukkii siellä. Aha. Tuolla näkyy toinen käsi. Oi, se movió. Se movió. Ahí está el bracito. Ya se puso incómodo. Se está moviendo ahí adentro ahorita. Käsi, kaikki sormet, 5 sormet. Onko, aha. Ai 5 sormet, joo. Sä. Hienosti tulee tuolla. Ai joo. Tuosta. Toinen käsi tulee tuolla. Onko yleensä ne alhaalla ja tai se vaihtaa? Joo, vielä sopii liikkumaan paljon, että silloin kohta on hyvin taaksepäin täällä ja varmaan se täällä, miten pää hyvin sakotu pohjalla. Mitä se saada tähän, että se vaan tässä on, jos saataisiin mitaltalle, niin tämmöisellä on hyvin tälleen pää alaspäin seisoo päällensä seisoo. Ei saa sitä ainakaan sitä niskamittaa, mikä on siihen seulaan tarkoitettu. Sitä nyt jos vähän hyvää sieltä tulee tavallaan. Niitä on. Liikkeessä nyt.